Joopa joo. 15. päivä kesäkuuta ja keskiviikkopäivä taitaa olla. Tässä pientä lannoitushommaa. Jäi noita lannoitteita yli tuolta riisipellolta, niin laittanut noille kotiistutuksille vähän. Onhan niistä niillekin hyötyä. Ja otin samalla tuossa palamun kasteluoperaatio ja muitakin tuossa vähän kastellut pitki aamua. Mutta nyt vesi virtaa tuonne palamuille. Unohin laittaa tuonne ratomin pönttöön vettä. Ei oo satanut taas vettä pitkiin aikoihin, niin täytyy laittaa sillekin tuo automaattikastelu päälle taas. Se on vähän sen näköinen homma, että se tykkää noista, tykkää niinku paljosta veestä. Se ei paljon kärsi kuivuutta näköjään. Täällä on kaiken maailman heinät. No eihän näitä raivaussahalla täältä mitenkään saa. Muuta kuin käsi revittävä pois. Siellä on jo vähän päällimmäiset lehet käpristynyt, kun se on ollut päivä ilman vettä. Mutta kohta se sitä saa. Riittää pariksi päivää tuu pönttö. Tai sanotaan, että vuorokaudeksi. Ei nyt ihan pariksi päivää. Jätkät makkoovat kaikki vaan. Tomi! Siellä on hyvä makkailla. En nyt jaksa tulla rapsuttamaan taas. Joo, semmonen lannoitus päivä on kyllä. Nämä lannoitussäkit, jos jää ylimääräisiä, niin tulettava kyllä tiukkaa. Mahdollisimman vähän saisi ilmaa tuonne. Se rupeaa ilman kosteuden vaikutuksesta niin hyvin äkkiä sulaamaan tuo lannoite. Sit sitä on ihan mahdoton levittää, kun se on semmoista puuroa ja paakkia. Siitä on johonkin pieneen lannoitukseen vielä tuota niin lannoitteita. Ei ne hukkaan mene ikään. Upuu. Hiikka on täällä perinteisellä paikallaan, niin päässyt talliin makkaamaan. Hiik. Joopa joo. Mä tuossa rupesin ihmettelemään, että nyt kun olin laittamassa viikkaamassa noita lannoitesäkkiä tuonne varastoon, että nyt puuttuu kyllä. Nyt puuttuu kyllä. 8 säkkiä puuttuu ja tuota niin muistin sen nyt, että mun piti eilen illalla, kun käytiin siellä pikkupellolla, niin sen jälkeen käydä keräämässä sen takapellon säkit sieltä pois, mutta eihän minä muistanut. Nyt vasta huomasin, että ei niitä säkkiä ole täällä kotona tarpeeksi. Tai siis kaikkia ei ole kerätty pois. Mutta meidän on lähettävä käymään siellä. Ei niistä nyt muuta haittaa siellä ole, mutta tuuli heittelee ne sinne pitkin peltoja, niin sitten saat kerätä ne sieltä keskeltä peltoa. En tiedä mitenkä, onko jo käynyt sillä lailla, että on tuuli niitä viskellyt. Lähetäänpäs kahtomaan. Joopa joo! Pysähdyin tässä matkalla kahtelemaan tätä, mistä vesi tulloo tänne riisipellon kastelukanavaan, niin
tuommoista vauhtia tulloo vettä, mutta veenpinta laskee koko ajan kuitenkin. Täällähän se nyt ei kovin korkealla olekaan. Täällä yläpäässä. Tää maa viettää pikkusen tuonne suuntaan. Tässä ei oo kuin metrin vettä tässä alkupäässä, mutta tuolla loppupäässä on 3-4 metriä. Ja sen verran maanpinta täälläkin vaihtelo, lasko ja nousu. Mutta hyvin pieniä on vaihtelut. Siellä täytyy muutama pumppailija olla tuolla, että pinta laskoo, kun vaikka vettä tulloo koko ajan yötä päivää tuolla lailla. Mutta se onkin sitä aikaa nyt, että riisinteko on suurimmillaan. Joo, kyllä siinä nyt niin kävi, että täällä ei ollut enää ensimmäistäkään säkkiä, kun tuli kahtomaan. Joku on vienyt ne parempaan talteen. Mutta eipähän siinä, ei siinä vahinkoa tullut. Mulla on kyllä niitä niin paljon, että mä oon niitä antanut aina kaikille tarvihtijoille. Nehän on hyviä monenlaiseen kuljetukseen ja säilytykseen. Kestäviä säkkiä. Vähän ransin noita Jamaikan kirsikoita. Meinaa kasvaa polut umpeen täällä. Se on kovaa leviämmä. Ransin tästä oksia, niin tästäkin pääsee hyvin ajelemaan nyt. Ja samalla tuolta vaarion paikasta kanssa. Otin vähän oksia pois. Eikö ole hyvää pesää vaan täällä varjossa ja viileässä ja rannalla. Täällä on hyvä istuskella. Tuossa mulla on nyt kahden puun välissä, kun on pitempiä aikoja täällä ollut joskus, niin ollut riippumatto. Riippumatto, se on nopea virittää, kun koukut vaan päissä, niin saa koukut noihin oksiin kiinni. Tässä on ollut hyvä olla lintuväijyskin. Vesi on laskenut vaan aika paljon täällä. 5 senttiä muutamassa päivässä. Ollut niin kuumia päiviä. Ei nyt vielä ole tarvetta pumpata. Annetaan sen syödä tuo lannoite kunnolla ensin. Saa syödä kertalaakista sen. Jos pumppaa vettä, niin se vaan laimenoo ja laimenoo ja laimenoo. Saa mennä melkein kuivaksi. Huomennakaan ei ole vielä pumppailu touhua, mutta ehkä yli huomenna tuonne toiselle pellolle laitettava häväisen vettä. Lähdetäänpäs myö nyt tästä kotia kohti, pannaan puukot ja puntarit pois ja lähdetään kotia kohti. Tai oikeastaan voisi käydä tuolla soodanjuonnissa vaimon virmalla. Sen verran kuuma alkaa tässä olla jo. Joopa joo. Kello alkaa olla 1 iltapäivällä. Vähän ylikin jo. 35.5 astetta näyttää lämpömittari. Aika lämpöinen tuli siellä pellolla kyllä. Sehän on ihan eri asia istua täällä varjossa kuin tuolla peltoalueella, missä ei ole mitään suojaa. Tosin siellä pikkusen semmoinen tuulehenkäys käy, että se vähän helpottaa. Siellä oli ukkomyrkkyä ruiskuttelemassa ja just äsken lähti kotiin päin.
piti lähteä hakkeen tenaavia. Tenaavia ja kotihommi. Tekkö semmosia puolikkaita päiviä. Mutta siinä tuli mieleen, että se minunkaan myrkkyruisku ei ole oikein hyvässä kunnossa. Täytyy siihen hakkaa siihen päähän se uusi suutin. Se on kulunut soikeaksi reikä sieltä suuttimesta. Täytyy käydä kohta se hakemassa, niin on huomenna paremmat ruiskukuviot. Ei suihki sivuille niin paljon. Joo, ajattelin puhua tuosta. Tässä joskus taannoisella videolla mainihin, että tuo kannabis niin tulisi lailliseksi täällä Thaimaassa, enkä oikein uskonut siihen. Lääkekannabishan täällä on ollut jo vuosia laillista, että sait reseptillä kannabistuotteita lääkkeeksi. Mutta niistä on sitten, se on semmoista se lääkekannabis, että siinä ei ole sitä huumaavaa aineosaa, eli tetrahydrokannabinoli, joku semmoinen sinne päin, THC. Siinä ei ole sitä. Ja nyt kun tuossa taannoin uutisoitiin sitten, että tämmöinen oikea kannabistuote tulee lailliseksi täällä Thaimaassa, niin ne ei uskonut sitä alakuunkaan. Mutta niin, siitä vaan nyt sitten putkahti tuonne Royal Kasetteen, mikä on hallituksen julkaisu, mistä löytää sitten aina sen viimeisen tottuuden. Niin putkahti, että kannabis tulee lailliseksi, tai on tullut jo. Onko se nyt viime viikon torstaina? Torstaista lähtien ollut laillista sitten tää huumaavakin kannabis. Mutta siinä sanottiin, että ainoastaan sen kasvattaminen kotona omaan käyttöön, mutta myynti ei ole laillista. Mutta se on vielä kesken sorvaamatta se, niin kuin täällä yleensä aina kaikki nuo lakihommat tullaan täällä Thaimaassa, niin ne tullaan keskeneräisenä ja siinä on paljon vielä sorvaamista hallituksella siinäkin asiassa. Hyvin paljon epätietoisuutta siitä, että mitenkä se on laillista. No jossakin uutisoinnissa oli, että se on laillista, mutta viihdekäyttöä ei ole laillista. Mitähän käyttöä sille sitten muuta olisi? Olisi kuin viihdekäyttö. No tietenkin ehkä unilääkkeenä tai jonain semmosena, mutta sitten on ollut, että muuten saa tupruutella niin paljon ja kasvattaa niin paljon kuin haluaa, eikä siitä tule seuraamuksia, kunhan ei yleisellä paikalla mene tupruttelemaan ja kotona saa kasvatella omaan käyttöön niin paljon kuin huvittaa. Sitten taas tämä lääkekannabis, niin sitä saa kasvattaa luvan perästä, mutta siinä ei saa tosiaan olla kuin se 0,2% sitä THC:tä, mikä menee sitten lääkekäyttöön ja sitten sitä on oikeus myyä. Mutta jos se kerran kannabis on laillista, niin kyllä kai se myyminenkin pitäisi olla laillista ja ostaminenkin pitäisi olla laillista. Että luultavasti siihen tullaan vielä jonkunnäköisiä kuvioita siihenkin. En osaa sanoa. Mä noilta kyläherroilta just tänään kyselin sitä, mutta jokaiselta tuli niin erilaisia vastauksia, että. Ei siitä kyllä tiedä yhtään mitään. Paitsi sen tietää nyt, että sen tupruuttaminen ja kotona kasvattaminen on laillista. Mutta mitään muuta siitä ei oikeastaan tiedä. Siinähän tullaan sitten kaikkia kysymyksiä semmosia, että mitkä siinä on esimerkiksi ikärajat ja mitenkä siihen suhtaannuttaa liikenteessä. No tietenkin se on varmaan nollatoleranssilla ehkä. Tai jos on jotain muuta, niin mitenkä se sitten mitataan. Tämmösiä kaikkia. Tuo naapuri kyllä jaksaa rakentaa. Se on taas rälläkkä huutanut ja iskuporakone koko aamu. Ja mitä tästä laista sitten seurasi esimerkiksi tuolla vankilamaailmassa, niin taivaanhan päästää tai jo on osan päästänytkin, niin 3000 huumevankia, ketkä on kannabishommista siellä
vankilassa. Taimaassahan on hirveä määrä vankeja vankiloissa. 285 000 suorittaa tällä hetkellä vapausrangaistusta Taimaan vankiloissa. Ja 80% niistä on huumevankeja tai huumetouhuista sinne joutuneita. Se on aika iso määrä, jos 3000 vaan oli sitten näitä kannabisjuttuja. Mutta sehän on se kaikkein iso ongelma, se metamfetamiini japa täällä Taimaassa. Että luultavasti suuri osa siitä loppuporukasta on sitten sitä, mikä on Japan takia sinne joutunut. Ja miten se vaikuttaa sitten näihin salakuljetustouhuihin. Kannabistuotteitahan on tullut tuolta lähinnä tuolta Laoksen suunnalta tänne. Ihan sillä lailla, että niin kuin tonnikaupalla kerralla. Niitä on jäänyt kiinni useiden tuhansien kilojen lastia. Ja siellä saattaa nyt sitten kannabiskauppa vähän niin kuin tyrehtyä. Tyrehtyä, kun taimaalaiset rupeaa kasvattaa sitä itse. Ja tuohan on iso markkina, jo tuo pelkkä lääkekannabiskin, niin minä nyt muista tarkkaa lukua, mutta yli 35 miljardia dollaria. Miljardia dollaria vuosittain ja kasvaa koko ajan mokoma markkina. Mutta siinä tietenkin, että mitenkä Taimaa pystyy lyömään kiilaa sinne rattaisiin, siellä on niin isoja toimijoita jo markkinoilla, niin kuin amerikkalaisia ja kanadalaisia esimerkiksi, niin se voi olla hankala lyödä kiilaa niihin rattaisiin. Mutta onhan se markkina varmaan iso jo pelkästään täällä kotimaassa Taimaan tasolla tuollakin lääkkeellä. Se on outo ajatus, sitä kun rupeaa miettimään, niin sitten taas tässä näitä toisia naapurimaita, me lähdetään tuonne alaspäin. Indonesia, Malesia, Singapore. Siellä sitten taas samasta touhusta, niin kannabistouhusta, voi olla maksimirangaistuksena kuolemantuomio tällä hetkellä. Ja tällä puolella se on sitten laillista. Outo ajatella sitäkin. Filippiiniä tietenkin. Siellä on se tuhertus, mikä se on se residentti, niin sehän on niitä huumejutuissa niin nopeammin tullut kuolemantuomio kuin että kerkiä edes oikeankäyntiä tulla. Piilppareilla semmoista. No, aika näyttää mitä siitä tulloo. Mutta minä kyllä kerron sitten Miten se asia etenee? Tullaanko sitä julkisesti esimerkiksi myyntiin johonkin apteekkeihin, taikka tuleeko semmosia baareja, missä sitä saa laillisesti myyä? Täytyy sanoa, että minä en tiedä, eikä tiennyt kyläherratkaan, kun minä niitä haastattelin tuossa, niin ei ne tiennyt siitä asiasta yhtään mitään. Että se on vähän kysymysmerkki se laillinen myynti vielä, niin kuin tällä kannabiksella, missä sitä THC:tä on. Elikkä missä on se huumaava ainesosa mukana. Se on vähän kysymysmerkki, että mitenkä sen myynti tullaan sallimaan tämän lain puitteissa sitten. Ja mitä se laki siitä sanoo. Tällä hetkellä tosiaan niin kotikasvatus on sallittua ilman mitään lupia. Kotona saa pössytellä. Julkisilla paikoilla ei saa pössytellä, myyntiin ei saa kasvattaa sitä kannabista, missä on THC:tä, omaan käyttöön saa. Ja tähän tietoon se nyt näyttää siltä, että tulloiko se tästä julkiseen myyntiin vai ei. Sitä en osu sanoa. Ja mitenkä se on sitten laillista siinä vaiheessa, jos sä jostakin sitä ostat. Ja ne on vielä semmosia, mistä täällä taimaalaiset on niinku epätietoisia, että mitenkä sen kanssa tullaan toimimaan. Mutta minä kyllä kerron sitten, että mitenkä siinä
minkälaista uutisointia siitä tässä maassa on ja miten se asia etenee. Ei siitä asiasta minulla kummempaa. Lähdetäänpäs hakemaan siihen myrkkyruiskuun se suutina. Se ei tuon kummempi vehje se ole se suutina. Tuo reikä tuosta, niin se on kulunut ihan soikeaksi. Tää on tämmönen kahden patin kolikon kokoinen peltilätkä. Peltilätkä, mikä tuota niin toimii siinä suuttimena. Tää on outo, kun en tiedä miksi kuluu aina soikeaksi. Virtaus on varmaan siellä semmonen. Sitten kun se kuluu soikeaksi, niin se alkaa se, kun se pitäisi olla se myrkyruiskusta, kun sieltä tullut, niin tämmöinen pyöreä, niin sitten se alkaa suihkaamaan sivulle, taikka ylös, taikka alas. Vähän riippuu mihin kohtaan se soikeus ruppää siinä kertymään. Mutta lähdetäänpäs käymään tuolla maataloustarvikekauksessa. Eipä ollut ensimmäinen kauppa ei ollut auki. Täytyy käydä tuolla toisessa mahdollisessa, se on aina auki. Ja ensimmäinen on, missä kävin tuossa, niin se on semmonen, se ruukku käy muissakin töissä. Viljelöi riisiä ja sitten pikkusen ja sitten käy muille aina tekemässä noita lannoituksia ja myrkytyksiä. Se liike ei ole sitten aina auki. Se myy siinä noita kaikkia maatalousjuttuja. Joo. Nyt meillä olisi suuttimia. Ostin muutaman varallekin, jos tuota niin. Kyllä tullaan porukkata taas. Muutaman varallekin, niin ei tarvii tuon tekijä aina lähteä sitten ajelemaan. Tuo rekka nyt olisi tullut niin hiljaa, että tuohon väliin olisi kerennytkin. Mutta mänkö nyt sen ensin? Meillä on varmaan heti yksissä tuumin tullut tuo porukka tuolta liikennepaloista. Tietenkin tuo aina kun tommosia pieniä juttuja ostaa varalle, niin minä olen monta kertaa käynyt niin, että sitten kun sitä pientä juttua tarvii, niin ei muista mihinkä sen on sullonut. Sullonut ja sitten käy ostamassa uusia, niin ajan päästä ne löytyy sitten ja sitten niitä on vaikka kuinka paljon. Joskus tullaan niin ajatuksissaan laitettua noita vehkeitä talteen, että sitä ei sitten muista missä tallessa ne on. Mutta pysyyköhän tallessa ainakin sillä keino. Bitchet hokloika. Niin se olikin tuota niin noussut taas dieselin hinta patilla. 35,17 on dieselin hinta tällä hetkellä. Premium diiseli näkyy olevan 46,59. Mä en edes tiedä mitä tuo premium diiseli on, mutta se on kallista. Olisiko se sitä diiseliä sitten, missä ei ole tuota niin näitä bio-osuuksia ollenkaan. Elikkä palamuöljyähän se taitaa käytännössä suurimmassa osassa olla tuo diiseli, niin nyt tulee vanha kuorma-auto, en tiedä minkä merkkinen tuo Isuzu. Ei näkynyt kunnolla kuvassa, kun se meni tuosta. Joo, se taas sen sentillä, kun
lasilla nousi se hinta, se on uutisissa tässä, oliko se eilen tai vai toisen päivänä. Se on nyt noussut patilla useita kertoja tässä pienen ajan sisällä. Ei sinne viittaa maksettavahan se on, jos meinaa liikkua. Siinä ei oikein paljon pysty tinkimään siitäkään. Mennäänpäs tuosta. Tämmönen autopolku tänne. Tuosta mistä käännyttiin tänne isolle tielle, niin siinä on semmonen paikallinen keskittymä, mistä niinku ihmiset hyppää aina linja-auton kyytiin. Puhutaan aina, että painaa vaan. Painaa vaan. Loilottuu. Temppeli eteen tuota niin, niin odottelemaan pakettiauto. Lottuu. Ne on niitä minibusseja. Minibusseja, mitkä on niinku pakettiautosta rakennettu, siellä on takaosassa penkit ja niillä pääsee vaikka Bangkokkiin asti tästä ja siitä kun vaihtaa, niin pääsee mihin vaan taas. Tai taitaa tässä olla, taitaa olla kyllä yksi vaihto, kun menee Bangkokkiin, niin pysähtyy ajoittajassa ja ajoittajasta lähtee Bangkokkiin taas. Sitten sieltä suora linja. Ja hittaamallekin autolla. Sillä eilisellä videolla on se tuota niin pikkulinja-auto, semmonen avonainen, niin sillä pääsee kanssa ajuttaa ja menee vähän hittaammin. Hittaammin kun ne ajelaa 60, mutta ei sillä suurta merkitystä ole tuollaisella lyhkäisellä matkalla. Tästä on parikymmentä kilometriä kään tästä ois sinne matkaa suurin piirtein. Nyt täytyy vielä testata se ruisku, että tuota se toimii. Tää vaikuttais kyllä hyvin samanlaiselta ja saman paksuselta tää suutin. Että joskus on käynyt silleen, että siinä on ollut joku ero, että se onkin jäänyt vuotamaan, ei sitten tuota niin oo saanut toimimaan sitä nyt. Täytyy testata ja samalla tulee pestyä tuo ruisku. Eipä siinä. Hyvinhän se pelittää. Joopa joo. Tulin tänne pikkupelloille myrkyttelemään vähän noita pellon reunoja. Se ukko, mikä minulla on töissä, niin se ei nyt pysty olemaan kuin sen kolme puolikasta päivää. Ja olisi pitänyt kolme melkein täyttä päivää, niin otin sitten itselleni puolet siitä urakasta. Ja ukko suihkuttelee aamupäivät ja minä sitten iltasella ja iltapäivällä, niin samalla koneella kun mennään, sillä ei ole koneetta. Lupasin vielä laittaa sen koneenkin kaupan päälle kuntoon. Siinä ei iso vika loppujen lopuksi ole. Vähän yli 100 paattia tullaan maksamaan. En tiedä tullaanko suhistelemaan tuo tuuli kovin kovasti. Jäi mopon penkin alle se oikea mikrofoni. Ja tuo tuuli nyt aiheuttaa vähän senkin, että
En pystynyt suihkimaan kuin nuo tuulen yläpuoliset alueet. Ja tässä vähän aikaa odotellut, että laantusko tuo tuuli, mutta vaikuttaa siltä, että se vaan kiihtyy. Saas nähdä. Yleensä se tässä iltasella kuuemaissa, kello on 20:06, niin ruppee tuuli tyyntymään, mutta jos tuolla männöi noita ukkosmyrskyjä tuolla sivuuten, niin se voi heitellä tuulia tännekin suuntaan. Siinä on meidän nuorimmainen riisi tuossa. Se ei ole vielä vasta kuin vähän yli viikon vanha. Siinä on paikallinen kylänmies. Vanha pappa hoitaa lintuväijyä siinä. Ei oikeastaan enää. Ehkä huomenna. Huomenna viimeinen väijypäivä. Noussut niin hyvin. Saappaatkin hörppäs vettä, kun astuin tuolla heinikossa. Heinikossa vähän huonoon paikkaan. Joo, eipähän siinä. Luonto voitti meikäläisen tänä iltana. Noista heinistäkin tossa näkyy, että miten tuulemaan rupes. Ei tule mitään sutkutuksesta, ne männöi kaikki aineet tuonne riisin sekkaan. Ei tuolta niin. Mitähän mä kerkesin? Ehkä reilun pari tuntia tuossa heiluma. No ei tuo nyt niin ole niin päivän päälle eikä viikonkaan päälle. Täytyy katella vaan semmosia hetkiä milloin se onnistuu. Toinen ukko lähtee taas aamulla. Aamulla hetkun valakenoja. Jos sääolosuhteet vaan suo, että ei saa vettä eikä tuule liikaa. Nyt alkaa tuulemaan just huonosta suunnasta, että ne alueet, mitkä on suihkutettu, niin ne on tuulen alapuolella. Tuulen yläpuolelta ei tohi nyt suihkuttaa. Yleensä se tähän aikaan tyyntyy ja nyt olikin iltapäivästä, oli ihan hyvää. Hyvä keli ja päivälläkin oli ihan hyvä keli. Tyyntä oli melkein koko päivä, mutta nyt se sitten alkoi iltasella, kun se yleensä tyyntyi, niin se alkoi puhaltamaan tuota tuulta. Keli on jäähtynyt huomattavasti, 32 astetta näyttää nyt mittari. Nyt on tuo kaupungin pumppuus, nekin on saanut järjen käteen. Ja viime yönä oli ensimmäinen yö, kun ne pumppas läpi yö ja pumppuavat tänäänkin. Kello on 6 ja siellä on koneet vielä käynnissä. Nyt se alkaa vesi virtaamaan tuonne isolle lammikolle. Siinä oli tuttu ukko. Vielä se morjastaa, vaikka meidän koirat söi sen kanat ja kukot. Siitä on tullut kallis pieti, 17 000 patiin. Tullu meille korvattavaa siitä. Joo, nuo tappelukukot ei ole halavimpia mahdollisia. Mahdollisia kukkoja, kun koirat syö niitä oikein urakalla. Toista kymmentä. Semmonen summa tuli korvattavaa. Mutta se on korvattu ja sillä hyvää. Ei kannata kaunaa. Ei siinä mitään. Meni vähän persiä. Tänä iltana nyt nuo myrkytyshommat tuon tuulen takia, mutta sille ei aina maha mitään. Katsotaan joku toinen päivä paremmalla menestyksellä. Aamut on yleensä parhaita, mutta se on nyt se toinen ukko siellä remmissä aamulla. Niin täytyy, mä haen huomenna sen, ehkä tai ylihuomenna, jos kerkiä, niin sen myrkkyruiskun siltä korjattavaksi. Ja kahtelen vähän, että mitä sille voisi tehdä. Saisi sitten ukko muualtakin vähän töitä ja sillä lailla, kun olisi vehkeet kunnossa. Se kehuu, että ei ole rahaa ollut. Laskuja on ollut niin paljon, että
ei ole tuota rahaa ollut korjata. Tenavatkin on lähtenä kouluun ja täällä kun tenavillakaan, niillä ei ole ilmasta kouluruokaa eikä ilmasta koulua. Siihenkin mennään rahaa. Ja otetaan miestä mäessä nyt vähän. Siinäkin hommassa. Joo, ilta alkaa laskeentua. Nyt on oikeastaan aika myöhäkin. Taitaa mennä minulla nämä editointihommat nyt aika myöhäiseen. Tässä on vielä kaiken näköistä tuusuuta illalla. Ja sitten myöhempään ajattelin, että aloittelen tuota editointihommaa. Hyvin tuli vastauksia siihen, niin kun kyselin siitä GoPro-kamerasta. Kiitoksia kaikille vastanneille ja täytyy tässä pikkuhiljaa ruveta sitä kameraakin hommaamaan. Se voi tietenkin olla sekin projekti, että se vennyy ja vannuu, mutta kyllä se sieltä joskus tulloo päätökseen sekin. Täällä Taimaassa on vähän itsekin oppinut siihen mentaliteettiin, että niin kuin joskus aikanaan työelämässä ne on ne asiat sillä lailla, että se on niin kuin kello silloin ja silloin, sinä päivänä silloin ja silloin tämä asia oli oltava valmis. Täällä on vähän oppinut siihen, että my pen lie, että jos joku menee vähän pieleen tai ei onnistu just nyt, niin kyllä se voi tehdä myöhemminkin. Ei tarvii verenpainelääkkeitä silloin. Mutta ei siinä, myö ihmetellään huomenna uudenlaisella videolla ja katsotaan mitä huomenna tapahtuu. No varmaan meikäläisellä ainakin iltapäivällä näitä samoja hommia kuin tänäänkin. Aamupäivällä olen töissä. Ihmetellään huomenna lisää. Tähän päivään ei ole muuta enää kuin se on moro.